No hyvää ilta. Vähän pimmeä tämä minun kuva, mutta ei se haittaa, ääni kuuluu. Nyt se onnistui se karhun kanssa se drone-homma minulla tuossa. Minä olen lentänä siinä kohta 6 tai 7 akkuu turhoa. Ja nyt minä hämärän korvassa tulin tuohon. Siihen pitää minun hiihtää aika hyvä matka, että minä pääsin semmoisen järkevän lentomatkaan siihen. Ja tuosta pienen kumpareen pieltä onnistui lentämästä rämme yli siihen karhulle. Ja karhuhan on siellä. Se ei välittänä kyllä tuosta koneesta, niin kuin kohta tulette näkemään, niin yhtä mitään. Se on hyvin tyypillistä karhu, se saattaa kuulla asioita ja kuuluu hirmu hyvästi, mutta ei se välitä niistä mitään, jos se yhdistä niitä esimerkiksi ihmisen hajulta ihan niin muuhun vaaralle se haju, niin monesti se on ihan väliinpitämätön. Samalta niin kuin se on tuohon valokuvaamisenkin, niin se kameran sulukimen rapsen, niin se ei oikein edes merkko sitä. Niin pimmeä alkoi vaan tulla tuossa, jotta sensorit ei toiminut ollenkaan. Tai se ilmoitti niistä heti alussa, että ambient light is too low. Elikkä nuo sivulle ettei ja alaspäin niin olevat nuo törmäyssensorit, niin ne ei toiminut. Elikkä se jo kertoi, että aika hämärä oli. Ja sitten piti ruveta ruuvumaan noita kamera-asetuksia erittäin korkeille. Isot oli. Oliko valokuva tässä niin jopa 12 800, että saisin karhun näkymään tuossa lopussa. Ja sitten videollakin oli 6400 ja sitten valotusajathan oli semmosia, että en vielä tiedä mitä niistä kuvista tuli, mutta karhu oli kyllä rauhallinen ja siirtyi tuohon hirveensä pieni puputtamaan. On se ihan aikainen karhu. Mutta tämä on taas karhujen kanssa yksi kokemus lisse. Tästä on aika varsin onnistunut ja hyvää mieliä, kun se löytyi sitä. Hyvin lähelle en tietenkään männyt siihen. Enkä pysty menemäänkään, kun sitten yhteys tuohon dronneen katkevaa, niin se ei onnistu, se kuvaaminen. Mutta tuossa matkassa niin onnistui erittäin hyvin tuo. Liikettä on siinä ja karhu näkyy hyvästi. Thank you.
Tämä on ollut aika karhunen päivä monena vuonna, niin se oli nytkin. Tämä ilta kääntyi voitoksi. Paljon pitää vaan yrittää, niin joskus onnistuu. Tämmöiset hommat. Mahtavan tunnelman muuten teki tuossa, kun nostin droneen ilman, niin kuulin, miten siihen oikkelikkäille tuli mehto yöpuulle. Ja siinä vaiheessa, kun näin sen karhun siltä taivaalta, niin mehto alkoi soimaan siinä rinnalla. Niin kyllä tuntui, että ei ole edes tässä muolimassa. Se oli hyvä juttu nyt. Muistakkehan tilata tätä kanavaa. Tämmöisiä juttuja saattaa aina tällä silloin tälle olla. Kiitos kaikille, ketkä jakso kahtoa ja jakaakkeja, tykätkeä ja kommentoikkeja ja kaikkea tämmöisiä asioita. Niin palaa tänne karhujuttuihin tässä tulevina päivinä taas lisää. No, terve!